Vastikään lanseerattu Pluto TV tuo ruutuun kymmeniä uusia kanavia suosikkisarjoista. Ja kaiken lisäksi nämä kaikki sisällöt on katsottavissa täysin ilmaiseksi, joten ei maksua, ei huolta. Pluto TVn kanavavalikoima sisältää monipuolisen kattauksen Paramountin suosikkiohjelmista ja niille jokaiselle löytyy oma kanava ja ne pyörii siellä 24/7 eli basically aina. Omat suoratoistokanavat ovat muun muassa CSI Miami, South Park, Frasier, Ryhmähau sekä Beverly Hills 90210. Mä en tiedä mitä toi lausutaan, mutta sillä on myös oma kanava. Lisäksi tarjolla on myös esimerkiksi eri leppuja tai lastenohjelmia pyörittäviä kanavia ja mikä parasta, sarjat on tekstitetty ja lastenohjelmat on dubattu suomeksi. Kanavien katselu Pluto TV on täysin maksutta ja se vaan edellyttää sitä, että sä kirjaudut ruutuun. Kirjautumisen ansiosta muuten ruutu muistaa, miten sä katsoit viimeeksi, sen takia se osaa myös tarjota sulle ensi kerran, kun sä avaat ruudun, että mitä kannattaa katsoa. Pluto TV toimii lähtökohtaisesti kaikissa älytelevisioissa ruutusovelluksen kautta ja myös mobiililaitteilla ja läppärillä sekä selaimessa että ruudun sovelluksessa. Mutta nokki, voitko näyttää nyt meille, että miten Pluto TV toimii? No rakas ystäväni, minäpä näytän nyt, joten mennään katsomaan, että miten Pluto TV toimii käytännössä. Okei, aloitetaan sillä, että mä avataan ruutu. Eli tosta noin kun painaa, niin ruutu avattu. Okei, mitä nextiin? Ruudussa on tällainen valikoima tuossa vasemmalla, niin tästä valikoimasta, kun sä tuut vähän alemmas, bla bla blip blup blup, niin sä näet tuollaisen kanavat-osion, jossa on itseasiassa loguna Pluto TV, niin avataan se. Nyt meillä avautui Pluto TV:stä tää samanlainen valikoima, mitä me nähtiin äsken ruudussa, ja tässä itseasiassa nähdään vähän kaikki, mitä on tarjolla. Ekana on suositellut, sarjat, reality, komedia, elokuvat, musiikki, dokumentit, uutiset ja lapset. Tää lapset tulee olemaan varmaan mun ainakin käytetyin, koska mä rakastan lasten elokuvia. Ja ohjelmia. Ja tässä itseasiassa onkin Pluto TV lapset! Ja valikoiman alakulmasta löytyy ruutu sekä live TV ja ruutuvalikoimasta kun painaa, niin löytyy sykkeelle, huutokauppakeisarille sekä huville ja huusille omat kanavat ja siellä itseasiassa ne jaksot pyörii tälläkin hetkellä. Mutta mä en nyt niitäkään pysty katsomaan, kun mulla on tää nyt kerrottavan teille. Katsotaan kuinka paljon kanavia Pluto TV:ssä on, lähdetään tsekkaa. Aika paljon, kyllä katsottavaa niitä. Mutta mitä jos mä haluan katsoa nyt vaikka jotain komediaa, niin mitä mun pitää tehdä? Painetaan tosta keskeltä, niin avautuu meidän valikoima, jonka jälkeen meidän valikoimasta alaspäin kohti komediavalikkoon. Siellä sitten avautuu meidän kaikki komediakanavat, mitä löytyy. Kanavia riittää, tekemistä riittää, kuunneltava riittää. Paavo pesu sienen dubattuna! Kyllä kelpaa! Mutta joo, palataan takaisin tähän esittelyyn. Mä rakastan tuota detailia, kun mennään jonkun kanavan päälle, niin se näyttää tuossa oikealla puolella, että mikä siellä on ja mikä jakso siellä on meneillä ja kuinka kauan se tulee kestämään. Eli Pluto TV Basic toimii samalla tavalla kuin miten sun normi TV toimii, eli kaukosäiden käteen ja samat toiminnot toimii myös sillä. X on the Beach, MTV, Teen Mom, Too Shady, MTV Are You The One, MTV The Hills, MTV Siesta Kiss, South Park, Frasier, Kellarin Kunkku, Spin City, Cheers! Oh my days, täällä on vaikka ei mitä. Mun mielestä Pluto TV on tosi simppeli käyttöinen, eli tuossa on kaikki kanavat näkyvillä, tuossa on myös ihanasti eri kaikki valikoimat, kaikki eri kategoriat, niin sen kautta pääsee sitten vähän surffaamaan ja tsekkaamaan uusia ulottuvuuksia. Ei mulla muuta, lata säkin ruutu sun TVC, kirjoitu sisään ruutun tunnuksilla ja nauti Pluton ilmaisesta tarjonnasta. Moikka!